nimi on Larri Andersson ja mä olen Interin uusi toimitusjohtaja. Teidän olemassaolo on äärettömän tärkeä. Mä toivon, että se on myöskin molemmin puolista, että me ollaan tärkeäksi teille ja se olette tärkeitä meille. Hyvä. Hei, tervetuloa! Menu. Todella nouseva puolesta voisi verrata aika paljon kiihoa, mitä meillä on samantyyppinen. Tavallaan semmoinen Mika Ojala-tyyppinen, ehkä jopa vielä monipuolisempi. Tietysti niinku pelaa myös puolustavammassa roolissa, mutta hyökkäyspäähän niin on niinku todella väkkäinen.